uutisista. Timo ja Seppo taas tutulla paikalla planeetan pinnalla ja puhumassa planeetan asioista. Pari teemaa tässä kuussa ja mä nyt sitten vissiin tämmöisenä kalahenkilönä sain tämän Neptunus-Mars-opposition, joka tässä tiivistyy ja vaikuttaa koko kuukauden, että meillä on tosiaan Neptunus, ihmisillä on Neptunus, että täällä kaloissa ja sitten Mars tekee sinne oppositiota ja lähtee etenemään loppukuusta sitten pois tästä oppositiosta, kun se nyt ensin sinne perääntyy. Ja vaikuttaa varmasti kaikkien elämään koko kuukauden, että tiukimmin tietysti kaloihin, neitsyleen, kaksosiin ja jousimieheen. Miten se kuvailisit, että minkälainen se vaikutus on? Niinpä. Miten se tuntuu elämässä? No, mä sanoisin, että se on sellainen, että sun toiminnalle asetetaan sellainen vaatimus, että sä joudut tarkkailemaan hirveästi sitä, että oletko sä niin kuin toden ja hyvän ja sulle tarkoituksenmukaisen kanssa tekemisissä. Ja sä itse asiassa näetkin se aika selvästi, jos sä suostut sitä niin kuin usvaa suodattaan ja sitä, niitä harhaluuloja, joita se mieli tuottaa siihen eteen. Että sä itse asiassa tää on semmoinen aika, että sulle kaikki illuusiotkin paljastuu ja sun tarvis niille jotain tehdä. Ja niistä päästää irti ja löytää sitä todellista tekemistä ja todellisia suuntia. Mutta siinä on koko aika se mieli tekee ikään kuin sellaista... Pyrkii ylläpitämään sitä illuusiota. Tämä oppositio, kun se näyttää, kun se on Marsille Neptunuksen oppositio, se tuo sen esille siinä kaikessa päivittäisessä tekemisessä, että ihan vaan sillä tavalla, että se kerta kaikkiaan ei mene sillä tavalla, kun on ajatellut. Ja se on just sitä illuusioiden paljastumista, että illuusiossa niin mä kuvittelen, että asia hoituu näin ja näin ja näin, mutta on oletettavaa, että tässä huhtikuun aikana niin se ei kerta kaikkiaan toimi sillä tavalla, niin, vaan että siinä tulee semmoisia selkeitä niin kuin häiriön tiloja sen kanssa. Kyllä, että ihmisethän varsin usein tekee sellaisia suunnitelmia, joita ne lukitsee ikään kuin, että mä en halua, että tapahtuu näin ja näin, ja mä haluan, että tapahtuu näin ja näin. Ja sitten lukitaan sellainen kuva siitä, että mihin me sillä toiminnalla pyritään. Joo. Mutta niin, se ei tule toimimaan. Niin, ei. Se, sitä vielä vähän, mitä se yleensä toimii. Huhtikuussa ei kannata kauheasti lukita. Ei. Ja toinen kuvio tämän kuun aikana, joka on merkittävä, niin on auringon oppositio Saturnukselle. Joka vaikuttaa kyllä koko kuukauden. Kaikkein voimakkaimmillaan se on justiin kuun puolivälissä, niin kuin myöskin tämä Neptunuksen ja Marsin oppositio. Saturnus ja aurinko on oppositiossa sitten tuolla vaan ja oinaan merkeissä. Ja siksihän me ollaan täällä sykkeen tiloissa. Et se jaksaminen tulee olemaan huhtikuussa kyllä ehdottomasti sellainen toinen pääteema. Sen nimenomaan ehkä yhdistettynä siihen Mars ja Neptunuksen oppositioon, kun ne jutut ei kerta kaikkiaan mene niin kuin on ajatellut, niin tarvitaan semmoista korkeampaa viisautta ymmärtämään, että minä voin tehdä sille asialle jotain, että minä voin parhaiten tehdä asialle jotain lepäämällä. Että mä annan itselleni tilaa löytää sen ratkaisun jollain muulla tavalla kuin kauheasti puskemalla johonkin suuntaan. Jos haluaa tosiaan käyttää tämän ajan hyväksi, niin sitten tekee jotain oman jaksamisensa eteen fyysisesti, ravinnon kanssa ja sitten lemon kanssa. Ja mä sanoisin, että tässä on hyvä kolminaisuus. Kyllä. Ja mun mielestä on hyvä, että lähdetään aina, mekin lähdetään kuitenkin yleensä niin kuin sen positiivisen kautta, että tästä olisi voinut tehdä sellaisen kauhean paketin. Kyllä. Että tämä on ihan hirveä kuukausi, mutta ei se ole, jos sä teet sitä hyvin. Niin, me jokainen voi tehdä tästä loistavan kuukauden. Että siellä, vaikka siellä on tietyt haasteet, mutta siinä on tietty dynamiikka, joka toimii
ja kun tietoisesti vaan työskentelee sen oman päämääränsä eteen ja uskaltaa hyväksyä sen problematiikan, joka siellä kulloinkin tulee ja hoitaa sen, niin varmasti tämä menee ihan nappiin. No niin, planeetta-uutiset tällä kertaa tässä. Jatkossakin me tehdään sillä tavalla, että aina kuun alussa pyritään katsomaan luomaisuuden katsaus koko kuukauteen ja sitten jatketaan taas viikoittain semmoisella viikkokatsauksilla. Kiitos minun puolestani. Kiitos. Joo, että tämmöisen kaverin kun ottaa, on se sitten minä tai joku muu alan ammattilainen, jolla on FUSTRA-koulutus, nyt jos puhutaan meistä, ja varmasti jonkin verran infoa tuosta FUSTRAsta löytyy sitten netistä, voi katsoa tarkemmin, mutta kun lähdetään tavoitteellisesti kehittämään ihmistä kuntoon, niin kuin Sepon kanssa ollaan tehty, että ollaan lähdetty katsomaan, että mitä Seppo syö, miten Seppo treenaa, miten Seppo elää arje. Sitten lähdetään niitä tasapainottaa kolmiossa niin, että treenistä tulee semmoinen, että jaksaa arjessa paremmin, mutta että tämän FUSTRAnkin osalta puhutaan semmoisesta, kun Ruotsissa mullistettiin, että Leafiltä lähti, Leafi osti tällä hetkellä, Leaf Sweden osti 6 personal traineria talon sisälle. Okei. Niin kun miettii, että Suomessakin joku Nokia, ne hommaa sen talon sisälle ne treenerit, joka pistää sen ihmisen liikunnan kuntoon, ruoan siellä työpaikan ruokaloissakin kuntoon. Niissäkin on paljon Suomessa, niin olisi vähän katsottavaa. Että... Aika paljon. Niin. Sillä tavalla se hyvinvointi, niin kun ihmiset kun menee kotiin, niin ne ei ole siinä sokerihumalassa tai semmoisessa hiilarimössössä, vaan ne on tasaisempia, rauhallisempia sen illankin, kun ne menee kotiin, vaikka niillä olisi vähän stressiä. Niin... Se on jo pieni pala. Sitten kun ne saa sen stressin purettua oikealla liikunnalla, niin siinä on se toinen pala. Sitten tulee kotiin erilaisella fiiliksellä oman kumppaninsa kanssa. Sitten se hyvinvointi kasvaa siellä. Aivan. Niin sitten siellä on ruoka, treeni ja hyvinvointi kotona. Eli kansasta tulisi vahvempi. Ei, siis se on aika... Pienestäkin. Niin. Se on aika pienestäkin. Yes. Niin kun sä pyysit mut semmoiseen testiin. Niin, koska me ajatellaan mullistaa tää Suomen urheilu- ja hyvinvointikulttuuri ihan täysin tän niin sanotun FUSTRA-tuotteen avulla. Mutta kun se on henkilökohtaisesti niin hyvä kokemus, mitä se on ollut sullekin, niin mulla on yhtä tyytyväisiä asiakkaita kuin sinä, niin aika paljon ympärillä tällä hetkellä. Oikeastaan sanon, että 100%. Niin kun me saadaan tämä pikkusen eteenpäin yrityksille ja ihmiset alkaa oikeasti motivoitumaan siitä, mitä tekee, niin oikeastaan hyvinvointi paranee niin kuin joka puolella ympärillä. Ja ihminen, joka voi hyvin, on ympäristölleen erittäin iloinen ja positiivinen ihminen yleensä. Sitä kauttahan se tulee. Kyllä.